Mikko Peltomaa on nimi ja Väyläviraston taitorakenneyksiköstä ja teknisenä asiantuntijana ja rakennesuunnitelmien hyväksyjänä toimin tässä Hailuoto Allianssi-hankkeella. No, tässä nyt vähän niin kuin tutustumiskäynnillä harvakseltaan täällä tulee käytyä, niin mukava nähdä miten työt edistyy. Ja tänään on käyty tuossa molempien siltapaikoilla työmaata ihmettelemässä ja työvaiheisiin tutustumassa. Paljon mielenkiintoista nähtävää. No kyllähän tämä koko hankkeen koko aina on semmoinen, mikä konkretisoituu, kun tässä paikan päällä käy. Et paljon tapahtuu yhtä aikaa ja monenlaista työvaihetta, niin se kyllä ainakin jaksaa hämmästyttää. Onneksi kyllä ihan muutamalla kupilla pärjää, että ei mene pannut olkulla.